satkua, Spyro. Meillä on pahanlainen löllykäongelma. Ensin ne sammuttivat tulet kattiloistamme, ja nyt ne ovat sammuttaneet jo laivammekin. Jos voisit käydä kohentamassa kattiloiden alla olevia tulia, pääsisit varmasti laivalle asti. Kattiloista tuleva höyry aktivoi huippukehittyneen koneistomme. Löllykät ovat levittäneet näitä metallipiikkimiinoja ympäri satamaa. Jos siivoat ne pois, annan sinulle tämän kuulan, jonka löysin eilen Simpukasta. Spyro. Tässä se lupaamani kuulla. Anteeksi, jos siinä on vielä Simpukan limaa.
onnea, kun tulit tänne. Koneistoni rikkoutui ja korjaamiseen tarvittavat hammasrattaat levisivät ympäri rataa. Hyppäisitkö tuohon vaunuun ja keräisit ne minulle? Eikö vaunu tahdo totella? Voit vaihtaa kaistaa liikkumalla sivulle, hypätä painamalla hyppyä ja ampua tykillä painamalla hyökkäystä. Asennutin tykin, jotta voisin ampua sillä kytkimiä. Yritä osua kytkimiin, niin huomaat miksi. Tehty, Spyro. Nyt voin alkaa korjata koneitani. Tässä. Tämä ei enää mahdu työkalupakkiini. Asennutin tykin, jotta voisin ampua sillä kytkimiä. Yritä osua kytkimiin, niin huomaat miksi. Kun sait laivamme taas käyntiin, Spyro. Nyt voimme aloittaa vastahyökkäyksen tuulialaan. Ota tämä talismaani kiitokseksi.
No niin, Spyro. Meillä on nyt tilanne päällä. Tuulentekijät ovat saaneet meidät pinteeseen ja olemme odottaneet vapaaehtoista, joka räjäyttäisi heidän ammusvarastonsa. Se taidat olla sinä. Ei tottele minua. Voisitko ampua tuon linnun, sotamies? Hyppää puikkoihin ja kokeile. Hyppää tykin päälle ja tiputa tuo tipu. Hyppää tykin päälle. Hienosti ammuttu. Tykki on sinun, jos vain haluat sen.
Minun nimeni on Pikku Bo Peep ja olen hukannut ammuvanttini. Ne karkailevat yhtenä näiden taisteluiden takia. Auttaisitko minua keräämään ne takaisin aitaukseen? Spyro, auttaisitko ajamaan ammufantit takaisin aitaukseen? Kiitos, Spyro. Tästä saat jotain ikään kuin, tiedätkö, vaivan palkaksi. Vielä 2 ammufanttia on karku teille. Enkä ole nähnyt niitä moneen päivään. Vielä 2 ammufanttia on karku teille. Enkä ole nähnyt niitä moneen päivään. Valo tuolta akkunasta kultaa. Tuosta ikkunasta, hömelö! Professori sanoi kehittelevänsä jotain, joka auttaa minut takaisin Julietin luo, mutta en ole nähnyt häntä pitkään aikaan.
poikaseni? Minulla on täällä jossain sinulle taikapapu, siis siemen. Aha, siinähän se. Istuta tämä maahan ja katso, mitä siitä kasvaa. Hienoa poika. Tästä saat vielä 2 siementä, niin pääset perille asti. Niin, ja ota tämäkin, jos sopii. Se pyörii turhan panttina taskussani. Romeo onkin. Sinä saat tämän. En tarvitse sitä enää. Tiedätkö, mikä on 22341 neliöjuuri? Sait minut ja Julietti takaisin yhteen! Nyt voimme lähteä häämatkalle epäjumalien lähteille! Miten olenkaan kaivannut Romeotani?
menisimme naimisiin, jos hän ei olisi niin lyhyt. Löysit kaikki 7 ammufanttiani. Tästä saat kelpo palkkion. Melkoinen räjähdys. Onneksi minulla oli kypärä päässä. Ai niin, Eversti pyysi antamaan tämän talismaanin sinulle, jos pääset tuulentekijöiden puolustuksen läpi. Hienoa työtä, sotamies!
You